sanaa projektista. T4, Volvon 1,9 litrainen turbo. Mistä tää auto on tullut? Tää on iskä ostanut jostain 250 euroa halvalla sarkalla. Miten tää lähti niin halvalla? No, jollain oli mennyt motivaatio. Tää helma on vaihtu kokonaan koko pala ja täällä toisella puolella on pikkupätkä, että se on ehkä tohon asti. On tossa jossain se helma, tossa on se helma. Kuskin puolella. No on rapsakka. No vähän on vaihdettu sisähelmaa kauheat määrät ja nämä kyljet on hiottu ja maalattu. Hienoa maalaustyötä. On, vähän oli ruiskusäteen kanssa. Roplehemma. Ekas vedos oli turhan paljon väriä. Mentiin mandariiniksi ja sitä vähän ruvettiin hätäilemään, että ei helvetti vittu, että tulee mandariin. Tässä näkyy ihan vähän sen. Mä en tiedä kameralla saako näkymään oikein hyvin. Rupesin vetää sitä märäksi toista kerrosta, että sen silottais sen mandariinin. Ja muutenhan se silotti ihan hyvin. Parista kohtaa täältä valahti. Vähän turhan innokkaasti suhi. Olisi pitänyt odottaa hetki aina välissä ohkaisempi kerroksia. Ja kuumempi talli tietysti aina. Se oli pakkasella, niin se oli vähän huono. Toi oli 3. kerta, kun mä ruiskulla maalan. Maalasin silloin sen Mersun takakelkan ja yhden Toyotan helmat. Se oli tuolla pikkuruiskulla se Toyota sinne. Oli helppo. Tää hioo vielä noin valuut alas ja sit kunhan ne kuivais kunnolla. Voi olla, että se menee kevääseen. Akin kanssa puhuttiin, että voi olla, että menee keväälle. Nää ovetkin on niin hirveet. Kyllä nää suht saman värinen on sentään. Ainakin tosi hyvin myllyttää noin. Sit se on vähän huono, kun tätä ei vielä pysty vestämään oikein. Toi ei tykkää. Pohjat on ihan hyvät. Tossa on semmonen, näkee, että siinä on niinku kittiraja. Tossa kohtaa. Mua häiritsee se. Että sille. Ai niin, kato, mä ostin tällaiset tähän autoon. Tonne. Jumalauta. Tonne paksiattilalla johonkin sinne taakke silleen. Katso nyt kun olisi hieno, kun täällä on tälleen. Toi vahvari pitää laittaa kiinni. Täällä on joku Jonne vetänyt 2 RCAta ja sais takakaireilta ja sit pitää vetää 1 vielä, niin saa se etukaireillekin vielä vahvasti. Kun iskä ei tommosia 40 ostanut mitään muuta kuin T4. Ja sit toi takka tänne T5. Mikä se siinä? Täytyis ruveta tekemään, pitäis saada se istopulmu aika pois tallista. Sitten ruvetaan tätä hieromaan vitun kännissä, niin kyllähän se kato sit tulee hieno. Tää on yllättävän hyvä niinku se, että ei oo lommoa. Niinku vähän on tietysti on tekemistä, se on ihan loogistakin, mutta pääpiirtettä ihan hyvän näköinen. Tässä on, kato, tää on T4 kans. Toikin oli T4. Ja toikin on T4. Ja tummennuksethan mut puuttuu, kato autosta. Jos noin tummat lasit, niin se on aika hieno. On mulla jotkut tummennukset siellä takaa, mutta ei. Noin on paljon siistiä. Missä on tän pussi jo? Tässä siitä repii ne valot nyt. Oi! Mut testailla vaan, että nää toimii. Ruvetaanko olemaan ammattikoululaisia? Laittaa ne saatanan ledit toimimaan. Tää ei tarvitse kyllä yhtään. Saa nähdä, että pysyks tää edes täällä. Nyt kun ne ei pysy, niin sitten liimota. Jollain pikaliima. Sä et voi sanoa mitään muuta kuin, että on hieno. No on. Tuning. Volvo Tuning. Kato kun mä... Amis Pro. Nyt tulee niinku Empule opetusvideo vittu, miten korjata piuhaa. Oppiipahan vähän sähköhommia sekin ukko. Niin, vittu kun ei osaa mitään. Se on sähköhommia se jätkä. Me ei tässä olla vaan kännissä, niin tästä tulisi vaan paljon hauskempaa tästä videosta. Varmasti. Vittu! Nyt teemme ammattikoulumaisen ratkaisun. Suomessa me puhutaan korvapersen liitoksista. Onko vähän hieno? On. Sitten kun nää kaikki olisi mustaa, nää kaikki maalattais sille mustalla sille kangaspaskalla ja niin se mikä vittu se on se sana? Kontrasti. Kontrasti, miten se menet kontrastilla? Se tasoittaa sitä hyvin. Niin, juu. Ajattele nyt kuinka hieno se on, kun tämän värinen on se pohja tuolla. Se erottuvallisuus on siinä. Ja se sopii Subarin kanssa sit. Mutta toihan ei tuu jäädäkseen. Vaihtuu.
Mä en tiedä vaihtuuko se vielä mihinkään. Tuleeks mulle toinen tällainen? Mä oon miettinyt, ne maksaa aika paljon. Vai tuleeks mulle 2 erilaista? Joko tulee 1 samanlainen tai 2 toisenlaista. Nyt se vois vetää niinku ihan kiinni. Sitten nää piuhat jätetään roikkuu tähän. Pitäis olla tässä noin kajarin piuheissa virta. Sit se tai elementiltä joku herätä. No niin. Ja nyt se kuvataan. Minne mennään? Mennään Tokmanniin. Mitä me ostetaan? Ostetaan Gorilla-teippiä, koska pitää teipata puskureita. Äärivalot pois. Sitten me ostetaan urosapikulliittimiä, koska me tarvitaan ne toihin ledeihin, mitä tuolla takana on. Ja sitten me voidaan sillä Gorilla-teipillä teipata se siihen kattoon ne ylimääräiset piuhapätkät. Se tulee siisti silleen. Ja sitten me ostetaan varmaan kaljaa. 0,7 saattaa. No. Eikö 0,8? Riittää se meille. Omahan meidän on. Tiedätkö, että sä kuvat miittivideon? Niin. Automiittivideon ja jotkut ihmiset polttaa kumia. Niin kelaa miten surullista se on, kun niiltä lähtee kortti sen takia, että sä oot videot. Ei saatana. Juu. Silleen, että se ei oo edes niinku sen ite laataama, vaan niinku joku muu on vaan vittu kuvannut. Jos mä sanon 200 selkeä loppuun mennä, eihän se mihinkään. Tai jännä ajaa, kun tässä on alipaino cruise, niin vaikka sä laitat sen 120, niin sit se ottaa sen kiinni vasta, se ottaa sen kaasun asennon. Harmi kun elementti ei oo kuiva, se olisi vittu, että on sun meille hyvä ajaa. Ladataan se. Ei suojasta. Ui vittu. Mitä? Toimiiks tää? Sun pitää varmaan yhdistää se jotenkin. Joo, tehdään se myöhemmin. Katsotaan myöhemmin. Ajellaan nyt saatana välillä. Nyt on teipattu. Sittenhän se rupes olemaan valmis näyteltäväksi. Nyt vaan koodit kattoo, mitä sieltä lähti. Kysykää kovaa peliä alakerrassa. Tää kopeloiden väliin. Voi voi. Jeespuk. Mikäs tää on? V. Sillä nyt ei oo hävun vittuakaan välit. Ei. Toi. Vaikka 98. 9. En mä tiedä kuinka vanha tää on. Bensiini. Tommo. Taitaa olla toi. Paska. Joo, nollataan pois. Katsotaan mitä sinne jää. Ei mitään suurta. Vähän jotain pientä. Ei haittaa mitään. Kunhan se leimas. Humppaa ihan vitusti. 4 vikakoodia. Vikakoodia. Yksi järjestelmä vastasi vikakoodia. Verisuora. Ei nyt ihan. Mut nyt se on normaalia. Luistelusta. Ihan sama. Ei haittaa meidän elämää. Ei kato, täällä ei oo mitään pahaa. Nollaa pois. Kohta pitäis varmaan lähteä kyllä kotiakin päin. Mennä töihin. Mun pitäis varmaan Tero höpötti, että se loppuu se haku sinne. Ai niin, se on totta. Juu, vittu. Kiva kirjoitella sinne joku vitun paskanen CV ja olla saamatta töitä taas. Mitä vittu mä teen? Nopeasti CV vaan alta pois. Niin laitetaan mitä mä oon tehnyt. En vittu mitään.
katsoa, että tää ruuvi pysyy, että se täytyisi kyllä liimata. Ja siinä jos täytyisi laittaa se, mikä siellä kuuluisi olla semmonen kierre. Tää on kyllä uskomaton. Tää on hyvä, kun täällä on niinku valmiin glykolipurkki, että sitten voi lisäillä. Vahvistin kiinnitys, unohtui kokonaan. Nyt silleen. Oisko se kotia? Joo.